Hyvää päivää. Nimeni on Harri Taskinen. Tulen Säynät-Salon saarelta Jyväskylän saaristokaupungin osasta. Esityksessäni tuon esille pienen yksityisen matkailuyrityksen toiminnan näkökulmia kestävään ja vastuulliseen matkailuun Aalto-kohteessa. Matkailuyritykseni toimii Säynät-Salon entisellä kunnantalolla, joka ei kuntaliitoksen jälkeen enää ole ollut alkuperäisessä käytössään muutoin kuin kirjaston ja muutamien liikehuoneistojen osalta. Niin kuin kaikki varmasti tietävät, rakennuksen suunnitteli Alvar Aalto. Toteutuksessa ja vastaavana arkkitehtina paikan päällä toimi Elsa Mäkiniemi, jonka kanssa Alvar Aalto avioitui rakennuksen valmistuttua. Tuore aviovaimo, sitten jo nimeltään Elissa Aalto, ja Alvar rakensivat muutaman kilometrin päähän Muuratsalon saarelle oman kesäasuntonsa, joka tunnetaan koetalona. Molemmat nämä rakennukset ovat Unescon maailmanperinnön kansallisen aieluettelon kulttuuriperintökohteita. Yritykseni Tavolo Bianco Oy vastaa kunnantalon matkailuliiketoiminnasta oheisen listauksen mukaisesti. Jonkin verran vetoapua antaa tietysti se, että Alvar Aalto nimesi aikanaan saaret Päijänteen Tahitiksi. Mennäkseni päivän aiheeseen, kestävän ja vastuullisen matkailun näkökulmiin. Yritykselläni on Sustainable Travel Finland-merkki ja sen hakemisen edellyttämiä ja mukanaan tuomia merkin käyttöoikeuksia ja tunnuksia. Niiden hankkiminen ei ole ollut itsetarkoitus, vaan tuonut mukanaan runsaasti liiketoiminnan kehittämisen kannalta oleellisia asioita ja dokumentoinnin, koulutuksen ja viestinnän tarpeita. Vastuullisen matkailun osa-alueista kunnantalon osalta on vaikeinta löytää tavoitteita, jotka voisi kirjata ja niihin sitoutua ekologisten asioiden osiosta. Kaupungin omistamassa suojellussa rakennuksessa ei paljon pääse vaikuttamaan esimerkiksi energiankulutukseen tai melko alkuperäisten WC-kalusteiden vedenkulutukseen. Näissä tavoitteissa olenkin joutunut vetoamaan rakennuksen omistajan ja vuokranantajani Jyväskylän kaupungin tavoitteisiin. Jos tässä rakennuksessa ei voida saavuttaa tavoitteita, pitää jossakin muussa kaupungin yksikössä ylittää tavoitteet. Toki teemme täälläkin liiketoiminnan rajoissa voitavamme tälläkin osa-alueella. Sosiokulttuuriset tavoitteet ovat ainakin omalta osalta olleet helpoimpia kirjata ja toteuttaa. Kun ei ajattele Alvar Aallon suunnittelemaa rakennusta aidattuna turistikohteena, vaan huomioi koko yhteisön ja toimintaympäristön yhteistyökumppaneineen, alkaa toiminta kuulostaa vastuulliselta matkailulta. Taloudelliset tavoitteet muotoutuvat myös osana yhteisöä. Paikallisen työvoiman palkkaamisena, palveluiden suosittelemisena, tilojen vuokraamisen toimintaan, joka luo synergiaa ja niin edelleen. Omana toimintana Tavolo Bianco tarjoaa kahvilan matalan kynnyksen taidenäyttelytilaa. Infopisteessä on grafiikan ja valokuvien myyntinäyttely yhteistyössä Ratamon ja Luovan valokuvauksen keskuksen kanssa. Ja galleriatilassa muun muassa tulevana kesänä Jari Jetsosen Le Corbusier ja Aalto-näyttely. Rakennuksessa toimii nykyään myös Plups, Päijänteen luonnonperintösäätiö ja Lehtisaaren Loisto, yhteisöllinen toimintatila, joka on myös avoin turisteille. Ja tietysti kirjasto, kahvila, parturi, antikvariaatti ja onpa kerhohuoneella kansalaisopiston matonkutojillekin tilat. Lähestyn aihetta myös konkreettisten toimiemme kuvailulla. Vuokraamme alkuperäisiä asuntoja ja vierashuoneita kävijöille. Huonekansiossa ja seinillä on tietoa siitä, kuinka ja myös miksi toivomme asiakkaiden toimivan jollakin tavalla.
Nettisivustoltamme löytyy myös niin sanotut autismiystävälliset ohjeet sekä lyhyttä vierailua että yön yli majoittumista varten. Mahdollisimman selkeät ja konstailemattomat ohjeet siitä, kuinka toimitaan eri tilanteissa. Vastuullisuutta voi meidän kohteessamme varmasti parhaiten edistää tuotevalikoimalla. Olemme tietoisesti kehittäneet tuotteita, joissa käytetään joukkoliikenteen palveluita, yhdistetään paikallisia palveluita osaksi pakettia, mahdollistetaan vesillä liikkuminen. Haaveissa on sähkövene, kunhan maailmanperintökohdestatus on saatu. Ensihätään putputellaan tänä kesänä pienellä moottorilla ja hiljakseen Muuratsalon koetalolle. Edelleen käytämme paikallisia yhteistyökumppaneita tuottamaan ravintola- ja kahvilapalveluita, metsäretkiä. Vuokraamme myös juhlakalusteita ja ohjeistamme vieraita kaupungin sähköautovuokraukseen. Paikalliset ihmiset voivat vuokrata myös kunnantalon tiloja kokouksiin ja tapahtumaan ja juhliin. Uusimpana tuotteena on vapaaehtoismatkailu, joka ainakin aluksi näyttää kovinkin hyvältä tavalta lähestyä kestävää ja vastuullista matkailua. Tämän tuotteen kohdalla on helppo puhua jo uudistavasta matkailusta. Uudistavasta matkailusta, jossa matkailija tuo mukanaan jotain ja todellakin jättää paikan parempaan kuntoon lähtiessään kuin mitä se oli tullessaan. Kannustamme matkailijoita myös huomioimaan matkustustapansa. Mietinnässä on, voisimmeko antaa joukkoliikenteellä saapuville jonkun edun. Sitä en ole vielä keksinyt. Se pitäisi saada näkyväksi ja kuitenkin jollakin tapaa osaksi kannattavaa liiketoimintaa. Tänä kesänä olemme yhdessä paikallisten yritysten ja yhteisöjen kanssa kehitelleet Visit Säynätsalo-kartan, johon kävijät voivat kerätä käyntileimoja eri kohteista. Meillä on myös nettisivusto, jossa esittelemme palveluita ja saarten luontokohteita. Vähän laajemmin verkostoiduimme myös Korpilahden Höyrygallerian kanssa. Liitimme siihen oman toimintamme A-Bakery kahvilan tuosta kunnantalon alakerrasta ja sitten vielä paikallisen ravintolayrittäjän kanssa tuolta Juurikkasaaresta. Oheinen mainos jaettiin suomalaisille matkanjärjestäjille Suomamessuilla ja lähetettiin melko laajasti myös linja-auto-turistibussiyrityksille. Sitten takaisin näkökulmiin. Jos toimimme kestävästi ja vastuullisesti ja avaamme oman liiketoimintamme aidan ulkopuolelle, niin paranevatko paikallisten palvelut ja harrastusmahdollisuudet? Mittareinakin voisi käyttää eurojen sijaan tai ainakin ohella sitä, että toimivatko yritykset vastuullisesti ja lisääntyykö seudun veto- ja pitovoima. Ja ennen kaikkea, jääkö matkailijalle tunne, että hän on jättänyt jälkeensä hieman paremman kohteen kuin se oli hänen sinne tullessaan? Ja tunnistavatko he olevansa vastuullisia ja uudistavia matkailijoita? Kestävyydessä joudutaan ehkä miettimään seutukunnan kykyä ottaa vastaan kenties lisääntyvät kävijämäärät, mutta muistaen, että kävijät osaltaan mahdollistavat maailmanperintökohteen statuksen toteutumisen ja pysymisen. Vastuullinen viestimme voisi olla, että voimme oppia aallon arkkitehtuurista ja sisällyttää sen osaksi elämäntapaamme. Aallon korostama ihmisen ja ympäristön harmoninen vuorovaikutus voi olla elämäntapaa ohjaava ajatus myös matkailijoille.